Ripsienpidennykset ovat monille naisille tärkeä kauneudenhoidon osa, mutta onko sinulla oikeaa tietoa niiden hoidosta? Jos olet juuri saanut ripsienpidennykset, on elintärkeää ymmärtää, miten voit pitää ne kauniina ja kestävinä. Valitettavasti monet naiset tekevät virheitä, jotka voivat vahingoittaa ripsiensä kauneutta ja kestävyyttä. Yksi yleisimmistä virheistä on kasvojen peseminen väärällä tavalla, mikä voi johtaa ripsienpidennysten ennenaikaiseen irtoamiseen. Tässä vaiheessa on tärkeää korostaa, että 90% naisista pesee kasvonsa väärin ripsienpidennysten kanssa. Miksi tämä on niin tärkeää? Koska ripsienpidennykset tarvitsevat erityistä huolenpitoa, jotta ne pysyvät kauniina mahdollisimman pitkään. Ensimmäinen askel on ymmärtää, että vedenkestävä meikki ja voimakkaat puhdistusaineet voivat olla pahimpia vihollisiasi. Sen sijaan, että käyttäisit tavallista kasvojenpesuainetta, valitse lempeä, öljytön puhdistusaine, joka ei vahingoita ripsiäsi. Muista, että ripsienpidennykset ovat kiinnitetty luonnollisiin ripsiisi, joten niiden hoito on yhtä tärkeää kuin omien ripsiesi hoito. Kun peset kasvosi, vältä voimakkaita liikkeitä ja hankaamista, ole hellävarainen. Käytä sormiasi ja kevyttä liikettä puhdistaaksesi kasvosi, jotta et vahingoita ripsiäsi. Älä unohda, että ripsienpidennykset tarvitsevat myös kosteutusta, joten käytä kosteuttavaa kasvovoidetta, mutta vältä alueita, joissa ripsiesi pidennykset sijaitsevat. On myös tärkeää antaa ripsienpidennyksille aikaa kuivua kunnolla pesun jälkeen. Vältä suihkua ja saunaa ensimmäisten 24–48 tunnin aikana ripsienpidennysten laittamisen jälkeen. Ymmärrä, että ripsienpidennykset ovat sijoitus ja niiden huolellinen hoito voi pidentää niiden käyttöikää. Keskustele ammattilaisen kanssa, jos olet epävarma siitä, miten hoidat ripsiäsi oikein. Muista, että kauneus ei ole vain ulkonäköä, se on myös itsensä huolehtimista ja itsensä rakastamista. Oikealla hoidolla voit tuntea itsesi kauniiksi ja itsevarmaksi joka päivä. Älä anna virheellisten tietojen estää sinua nauttimasta kauniista ripsistäsi, opi ja kasva. Ja muista, että jopa pienet muutokset päivittäisessä kauneusrutiinissasi voivat tehdä suuren eron. Älä pelkää etsiä lisätietoa tai kysyä neuvoja, sillä tiedon jakaminen on avain menestykseen. Ripsienpidennykset voivat olla upea lisä kauneusarsenaaliisi, mutta vain jos hoidat niitä oikein. Joten seuraavan kerran, kun peset kasvosi, muista nämä vinkit ja anna ripsiesi loistaa. Ota aikaa itsellesi ja nauti kauneudestasi, koska olet sen arvoinen. Katso lisää Moja Beauty-sivustolta.